Mistä ajatus tällaisiin piispan pitoihin on tullut? No Liisa Mattila on todennäköisesti tämän idean kehitellyt ja minulla otettiin yhteyttä, että voisinko mä järjestää tämän ruokailun tänne, ja yhdessä on sitten ideoitu ja suunniteltu ja kaikki palaset on sitten loksahtanut kohdalleen. Kerrotko hieman, mitä olette valmistaneet? No meillä on tuommoista juuresmuhennosta, sitten on tuommoista, tuossa on ihan kaalin tämmöisiä lehtisiäkin, mutta on tämmöistä salaattiakin tehty, ja sitten sen kanssa on tämmöistä rutontorjuntasoosia. Ehkä sitä voisi ajatella, että tarvitaan nyt tämmöistä sika-influenssan torjuntaan. Siinä on paljon valkosipulia, niin sen takia sillä on tämmöinen ominaisuus, torjuu tauteja. Ja sitten on pieniä kapakaloja, eli kuivattua silakkaa. Sitten lihaa, bratwurstia, eli lihamakkaraa. Ja ohrarieskaa, tuommoista ruispuikulaa, tuommoista vihreää voita. Ja sitten jälkiruoksi on mausteisia manteleita ja rusinoita. Ja juomana on katajakalia ja mesiangerosimaa. Hunajalmakeitettyä mesiangerosimaa. Kun me täällä Kuusiston piispan linnan rauniolla ollaan, niin tässä on ajateltu, että tässä on jotakin semmoista vähän hienompaa, mitä piispan taloudessa on voitu syödä. Osa on semmoista aika arkista, niin kuin tämä kuivattu pikku silakka, niin se on ihan arkista, mutta makkara on jo vähän semmoista hienompaa, mitä ei tavallinen rahvas syönyt koskaan. Nämä mantelit, rusinat on semmoista hienoutta. Ja todennäköisesti simakin on sen verran kalliimpaa. Se oli keskiaikana 3 kertaa kalliimpaa kuin olut, koska se makeutettiin ulkolaisella hunajalla. Tämä on erittäin mielenkiintoista, kuinka saadaan perinneruokaa muodostumaan vanhalla menetelmällä, siis kuinka maittavaa siitä tulee. Se on aivan käsittämätöntä, kun katsoo tätä ruokaa ja sen kaalin laitettu, kuinka ne on laitettu meheväksi, kuinka kapakalasta tulee todellakin maittavaa. Ottaen huomioon, että meillä on tätä mönskaa lasissa, joka on kuulemma siman ja oluen sekoitusta. Mikä erityisesti on jäänyt mieleen? No tämä bratwursti, tai ei se oikeastaan ole bratwurstia, vaan kuulemma perinnemakkara, joka on tehty vanhalla menetelmällä, jossa on pelkästään lihaa, ei mitään muuta. Näin meille kokki Lasse Heino kertoi.